siellä paljonkin totta. Tämä julman pahantekijän tekotapa ja olemus on semmoinen, mikä on ollut ja on ehkä vieläkin olemassa. Mahdollisesti vieläkin elävä ihminen. Operaatio Trojalaisissa käytetään rosvoja, mikä on olemassa tietenkin eri nimellä, koska en halunnut, että niin Ruotsin original gangsterit tulee ja räjäyttää Kottorin ilmaan. Heillä on aika suoraviimainen toimintatapa. Pari vuotta sitten eräs nainen aikoi todistaa heitä vastaan, niin räjäytti hänen rappusensa kiertoradalle ja lehtimiehet kysyi, että oletteko te tämän takana, niin heidän tämä pomo sanoi, että kyllä me ollaan takana, että mitä muuta kuvittelitte, että me voidaan tehdä. Niin, et näitä joutuu vähän miettimään, että mitä käyttää, missä muodossa. Osa henkilöistä, mä en tiedä, se on ehkä alun perin piti olla mun mukava, kiva juttu käyttää näitä päähenkilöitä, Simon Kannas ja Timo Ukkonen, mulla menee välillä nämä nimetkin sekä, että välillä saattaa lipsahtaa oikea henkilön nimi, niin on hyviä tyyppejä, mitä niin kuin voi käyttää suoraan. Et laittaa heille vaan jotain sanoja suuhun, vähän korostaa jotain luonteenpiirrettä tai feidaa alas, niin mulla on vähän niin kuin tuommoinen tinasotilasarmeija, nämä on erilaisia nämä kaverit, ja niin he pistää sinne työyhteisöön tai keikalle, niin he rupeaa oikeastaan toimimaan siinä ja osa tietää suoraan joutuneensa ja osalta olen kysynyt lupaa ja jollekin olen ilmoittanut jälkikäteen, että sun kaltainen tuote on tuolla kirjassa. Mutta se on hirveän hauskaa niin kun kirjoittamisen aikana. Oikeastaan kuulee heidän äänet siinä ja näkee heidän ilmeet ja se Simon Kannaksen rehottava pukinparta ja vanhan Metallicaan keikkapaita. Et se on niin kun hirveän hauskaa. Ja muutama niin kun tommonen poliisilegenda on aina uittanut mukaan. Pikkusen jää semmoista elämään joku tarina, mikä muuten katoaisi.